Mä jatkan nyt tässä aluksi vielä tätä kansallissosialismin valkopesua, niin kuin joku sanoi mun edellisen videon kommenteissa, että ehkä se on aiheellista, kun sitä nyt on niin pitkään mustamaalattu. Luodaan sellaista kuvaa kansallissosialismista tai natsismista, että se on pahuutta ja pelkkää väkivaltaa ja suorastaan saatanan palvontaa. Tätä jankutetaan jatkuvasti, niin kuin nyt kun on tullut esiin tämmöisen suomalaisen pedofiiliringin tekoset, niin siinäkin yhteydessä sanottiin jotenkin tällä tavalla, että tähän liittyy myös saatanan palvontaa ja natsismia. Siis aina nämä paritetaan, saatanan palvontaa ja natsismia. Tätä on hoettu, että mikä siitä nyt tekee niin saatanallista siitä natsismista. Nythän pikemminkin, ainakin tässä tapauksessa, kai on kyse mahdollisesti saatanan palvonnasta ja aivan varmasti kokoomuslaisuudesta, että jos tätä nyt alettaisiin jankuttaa, että saatanan palvontaa ja kokoomuslaisuutta, saatanan palvontaa ja kokoomuslaisuutta, tai vaihtelun vuoksi ehkä saatanan palvontaa ja demaripolitiikkaa, alkaisiko se mennä jakeluun sitten ja kohta alettaisiin ymmärtää, että kuinka saatanallista tämä kokoomuksalaisuus esimerkiksi on. Natsit tekivät sodassa veritöitä, niin kuin tekivät kaikki sotaan osallistuneet. Se oli silloin pakko joidenkin tai sen sukupolven käyttää paras nuoruutensa sillä tavalla. Ja en mä oikein ymmärrä sitä, että kuka voidaan liittää se väkivalta yhteen sotaa käyvään osapuoleen, vaikka kaikki kilpaa tappoivat toisiaan. Ja näitä näkee nyt sitten usein tämmöisiä videoita otettu haastateltavaksi joku vanha natsi ja saatu hänet sitten herkistymään siinä kameran edessä ja katumaan. Siis tämä on kyllä erikoista, että eikö nämä liittoutuneiden puolella sitten taistelleet voisi katua yhtä lailla. No eihän tämä nyt oikeastaan ole kysymys siitä, että katuuko yksilö vai ei, kun oli pakko mennä, millä puolella nyt sitten sattui olemaan, niin kuitenkin. Mutta sanotaan nyt, jos ei voi katua, niin tietenkin se tuntuu pahalta jälkeenpäin sitten, kun muistelee, että mitä kaikkia siellä joutui tekemään. Mutta onko nähty koskaan tämmöisen esimerkiksi liittoutuneiden puolella taistelleen katuneen mitään, ainakaan kameroiden edessä tai herkistyneen ja vuodattaneen kyyneleitä. Mä en ole nähnyt tämmöistä. Mä näin nyt hiljattain taas tämmöisen, missä vanha SS-mies, häneltä heruteltiin sitä itkua. Ja se oli tuottanut joku tämmöinen Holocaust Education, kai se on joku sellainen ohjelma, joka liukuhinnalta tuottaa tämän kaltaisia videoita. Samaan aikaan, kun vietetään suuria voitonjuhlia, siis mitä juhlimista siinä on, että pikkulapsia raiskataan ja ihmisiä haudataan elävältä, poltetaan elävältä kymmenin tuhansin yhden päivän aikana. Sitähän se oli nämä ilmapommitukset. Siinä oli hirveä, se loppu on hirveä, vaikka sitä ei ehkä sieltä tule ajatelleet, kun vetää vivusta ja pudottaa pommit. Että mitenkä ne ihmiset siellä alhaalla päättää päivänsä. Kituvat ehkä vuodenkausi tolkulla jossain puristuksissa, hautautuvat elävältä, palavat elävältä ja niin poispäin. Ja tätä juhlitaan. Tämä on outoa. Tämä on niin ilmeinen tämä ristiriita, mutta toisaalta tämmöisellä jatkuvalla jankuttamisella saadaan kuulostamaan asia siltä, että nyt täällä oli vaan semmoinen ongelma. Ja natsit, ne oli pahoja ja nyt kun ne on lyöty, niin maailmassa ei ole enää pahuutta. Kuitenkin nämä voittajat ovat jatkaneet sitä sodan jälkeen ympäri maailmaa sitä ihmisten teurastamista. Ja Suomenkin pitää olla tässä mukana. Ja tähän liittoon kovasti halutaan, näiden tappajien liittoon. Et olisiko mahdollista, että Suomi
jos sillä olisi vain tämmöinen vahva usko siihen, että kun ei liittouduta kenenkään kanssa ja ei anneta pikkusormeja pilulle, niin voisi tällä tavalla varjautua kaikelta ja suomalaiset voisi elää tällä tavalla ikään kuin myrskyn silmässä, että vaikka muualla soditaan, niin Suomessa ei. Sitähän Kekkonen yritti ja onnistukin siinä, että meillähän on tämmöinen aivan käsittämättömän pitkä rauhan aika ollut nyt tässä maassa. Nyt muuten 3. päivä kesäkuuta tulee vuosia taas siitä, kun nämä suomalaiset SS-vapaaehtoiset palasivat Suomeen ja siellä Pyynikin kentällä pidettiin tämmöinen vastaanottotilaisuus. Siellä muun muassa puhui Rolf Nevanlinna, siis tämä matemaatikko Rolf Nevanlinna, joka kai oli mukana silloin, kun värvättiin näitä SS-vapaaehtoisia sitten sinne Saksan itärintamalle, niin tässä nyt on vaikea kieltää tämmöistä asiaa että, ja tuomita esimerkiksi jotakin suomalaisia SS-vapaaehtoisia, koska olivathan siis he, siis tämä panttipataljoona, se oli osa vapautemme hintaa, sitä vastaan saatiin Saksasta elintarvikkeita ja ammuksia, että sitouduttiin tällä tavalla taistelemaan Saksan rinnalla bolsevismia vastaan. Niin se on vaikea kieltää tällaista porukkaa ja mitä olivat nämä SS-vapaaehtoiset. Osittain on heidän ansiota, että minäkin nyt tässä puhun ja että minua on koskaan syntynyt. Suomi sai jatkoaikaa ja monihan on luullut, että se on täysin nollautunut nämä sodan, siis tämä häviö, että me hävittiin, mutta me voitettiin rauha. Näinhän hoettiin yhteen aikaan, että sota hävittiin, mutta voitettiin rauha. Mutta kukaan se nyt kanssa on sitten, että sehän näytti tältä, meni aika hyvin aikansa, mutta tätä sotaa ei ole vielä viety loppuun, siis voittajat jatkavat sillä valitsemallaan tiellä. Ne tuhoavat Euroopan totaalisesti. Eurooppa tulee säilymään korkeintaan tämmöisenä maantieteellisenä alueena, mutta ei minään eurooppalaisuutena siinä mielessä, että täällä eläisi eurooppalaisia ihmisiä, ja, jotka sitten jollakin tavalla jatkaisivat tätä eurooppalaista kulttuuriperinnettä, vaan täällä vaihtuu sekä väki että kulttuuri. Ja minusta nyt, onko tämä joidenkin mielessä, tämä on nimenomaan eurooppalaisten arvojen mukaista, että tämä eurooppalaisuus tuhotaan. Siis eikö siinä sitten mene ne eurooppalaiset arvotkin mukana, mutta se ei tunnu jotakin sitten huolestuttavan. No niin, nythän yksi tämmöinen mun mielestä ikävä ilmiö toisaalta on tämä uusnatsismi sikäli, että sitähän on epäilty jopa, että se on jonkinlainen tämmöinen false flag-operaatio, että sillä nimenomaan tuetaan tätä voittajien narratiivia, että natsit olivat nimenomaan pahoja ja vain pahoja ja näin tyhjentyy tämä koko natsismin käsite, että se oli absoluuttista pahuutta. Uusnatsithan ihailee tätä väkivaltaa sinänsä monet. Joukossa on ehkä aatteen miehiä ja yksi semmoinen, mistä ehkä näkee sen, että millä mielellä on oltu mukana, että en mä tuomitse niitä, jotka on menneet mukaan näihin uusnatsiliikkeisiin, kun ei muutakaan ole ollut tämmöistä kansallissosialistista suuntausta, niin ainakin täällä on voinut kokea olevansa sitten kansallissosialisti, mutta siinä on ehkä toisella korostunut se väkivalta eikä se aate niinkään. Ja usein nämä väkivallan tekijät ovat juuri niitä, jotka sitten myöhemmin kääntyvät pois tästä ja tulevat sitten, heistä tehdään lehtijuttuja, että hän on nyt hylännyt kaiken tämän ja hän katuu sitä, että hän on koskaan tällaisessa ollut mukana, mutta
siinähän ei ole silloin ehkä ollut kyse tällaisesta aatteenmiehestä, vaan ihan puhtaasta hulikanismista, että hän ei ole voinut oikeastaan kansallissosialismista luopua sikäli, ettei hän ole kansallissosialisti koskaan ollutkaan, mutta hän on voinut luopua ja se on ihan hyvä asia, että hän on luopunut tästä väkivaltakulttuurista, mihin hän on ottanut osaa ja jos hän ei nyt enää siihen ota osaa, niin se on hyvä vaan. Mä esittelin kaksi tämmöistä henkilöä edellisellä videolla, joka antaa kansallissosialismista ihan toisenlaisen kuvan kuin tämä uusnatsismi. Mä voisin tässä nyt tämmöinen vähän kevyt välipala tähän taas tämmöistä human interestiä esitellä tämmöisen mielenkiintoisen persoonan kolmantena kansallissosialistina Kalkkipetterin. Oletteko kuulleet Kalkkipetteristä? Hänen oikea nimensä oli Peter Forsström. Hän oli suomalainen teollisuusmies. Tässä on Wikipedia-artikkeli, mutta mä lyhyesti nyt voitte lukea sieltä. Hän oli 65 vuotta Lohjan kalkkitehdas Oy:n toimitusjohtajana. 1946 hän joutui vankilaan maanpetoksesta osallistuttua Lapin sodan aikaan saksalaismieliseen vastarintaliikkeeseen. Hän teki paljon tämmöistä, hän oli sosiaalista mieltä ehkä toisin kuin näillä tämän päivän, sanoisin, toisenlaisilla kapitalisteilla, että hän huolehti työntekijöistään. Hän perusti yhtiön ylläpitämään sairaalaa ja panosti runsaasti henkilökunnan asuntotuotantoon ja hyvinvointiin. Syksyllä 1939 hän varusti Suomen ainoan yksityisen ilmatorjuntapatterin suojaamaan tehtaitaan ja Lohjaa. Ja mitäs tässä vielä oli muita ansioita hänellä? Hän rahoitti Yrjö Raikkaan toimittamaa kansallissosialistilehteä. Onko tämä nyt vähän eri lehti kuin se, mistä mä puhuin sen Yrjö Ruudun puolueen yhteydessä, että kun tämähän oli vasta 40-luvulla tämä kansallissosialistilehti, tämä Yrjö Raikkaan lehti, että no joka tapauksessa, ja myös sitten tämä Kalkkipetteri, niin hän luonnehti tätä 40-luvun alussa tätä yritystään kansallissosialistiseksi pienoisyhdyskunnaksi keskellä liberaalidemokraattista järjestelmää. Siis tämä oli tämmöistä jonkinlaista paternalismia tai patriarkaattia, että on tämmöinen hyvä tehtaan patruuna, joka pitää huolta. Onko tämmöistä ajattelua ollut enemmänkin ennen vanhaan, että työntekijät elivät ikään kuin, oliko Finlaysoninkin Tampereella vähän tämmöinen tehdasyhdyskunta ja työväelle rakennettiin oma kirkkonsakin ja että se oli semmoinen saareke sitten ehkä muuten pahassa maailmassa. Mun pitää lukea se luokkatoverini, se on lukulistalla, on ollut pitkään, Pertti Haapalan väitöskirja tästä. Sen nimi on Tehtaan valossa, se kertoo tästä Tampereen teollistumisesta. Ja toi nimi viittaa vähän siihenkin, että ei se nyt ollut mitään pelkkää riistoa, vaan että jollakin tavalla oli tämmöistä yhteisvastuuta ja työntekijöistä huolehdittiin, mutta tosiaan kirja on vielä lukematta. Sitten hän joutui sinne vankilaan, niin hän pääsi sieltä kuitenkin lomalle 70-vuotis syntymäpäivilleen ja minne osallistui 250 onnittelijaa, muun muassa marsalkka Mannerheim. Että ei häntä ollut hylätty. Ymmärrettiin, että tämä nyt oli vaan tämmöistä ilveilyä, että pakkohan se oli pistää vankilaan, kun sota hävittiin.
Ja sitten tämäkin, että hän ei katkeroitunut siellä linnassa, vaan vankilassa ollessaan hän keräsi rahat nuorten vankien ammattikoulun perustamiseksi Riihimäelle. Hän alkoi myös systemaattisesti työllistää vapautuneita vankeja. Mulla oli tässä joku välissä jotakin, mitä mun kanssa piti puhua. Niin tosiaan tämä äärioikeiston käsite mua edelleen askarruttaa, että mitä ihmettä, mitenkä kansallissosialisteja voidaan kutsua äärioikeistoksi, kun eikö äärioikeistoa ole semmoinen suuntaus, joka, tai eikö äärioikeisto aja semmoista politiikkaa, joka seurauksena tuloerot kasvavat äärimmäisen suuriksi, ja eikö meillä nyt ole äärioikeistolainen hallitus, kun tämä kehityshän on nyt menossa, että kantasuomalaiset seisovat nyt leipäjonoissa tai tekevät työtä nälkäpalkalla, että nythän tämä on erityisen suuri tämä palkkahaitari, ja toiset vaan koko ajan saavat lisää palkkaa, toiset yhä vähemmän, ja eikö tämä ole seurausta äärioikeistolaisesta tämmöistä hälläväliä politiikasta, että köyhät kuolkoon ja luuserit ei niistä taitte välittää. Ja mun lääkehän tähän äärioikeistolaisuuteen juuri olisi kansallissosialismi. Meidän ei tarvitsisi, siinähän lyötäisi kaksi kärpästä yhdellä iskulla, että toisaaltahan valitetaan sitä, että pitää maksaa niin korkeita veroja, ja toisaalta sitten valitetaan sitä, että nämä verot ei kuitenkaan tule meidän suomalaisten hyväksi, että moni sitten kuitenkin näkee nälkää, että mihinkä ne verorahat oikein menee, niin jos olisi tästä kansallista sosialismia, että kaikki verorahat käytettäisiin meidän suomalaisten hyväksi, niin sen veroprosentin ei tarvitsisi olla ehkä kovin korkea, jos sitä tosiaan ei lapioitaisi sitä rahaa kaiken maailman tuuliin, vaan se jäisi tänne Suomeen hyödyttämään ja meidän vanhuuden tai sairauden varalle. Joo. Tämähän on muuten yksi minkä takia mä kannatan, katson olevani kristitty tai ainakin kulttuurikristitty, että tämä yksi avioisuus, sehän on aika semmoinen kristillinen ajatus, että onko sitä missään muualla muissa uskonnoissa niin pitkälle viety tätä ihannetta. Käytäntö alkaa olla sitten ihan toinen jo nykyään, mutta jos se olisi semmoinen ehdoton, että se on koko elämän kestävä liitto sitten kahden tai loppuelämän siitä lähtien, kun menevät naimisiin, ja että se on lasten turvaksi, ei siksi, että löytäisi jonkun ideaali rakastajan. Tämähän on muuten yksi syy siihen, miksi mä ajan poikamieheksi, kun mä oon pelännyt tämmöistä elinikäistä seksiorjuutta. Että kun tämä tuntuu olevan niin tärkeä asia, tätä on korostettu, tätä seksuaalista nautintoa, ja kun mä sitten olen maailmanmatkolla niin huomannut sen ja päässyt vertailemaan vähän, että kuinka naiset valitsevat sitten, kun on mahdollista, no tietenkin nykyään jo Suomessakin, kun tänne tuodaan monenlaista, monen rotuista ihmistä, mutta aikaisemmin ulkomailla sitten näin esimerkiksi Tukholmassa tätä, mitä se oli, että härmänjäkkä sai katsella sivusta tätä touhua, ja mä en pärjäisi tämmöisessä kilpailussa ollenkaan, että jos tämä sukupuolen kyky ratkaisee sen, että kuka pääsee naimisiin, niin siinä tietenkin kehittyy sitten tietynlaiset ominaisuudet ja jäävät kehittymättä ehkä toisenlaiset
ominaisuudet, että tämä evoluutio kulkee nyt siihen suuntaan, että meillä on yhä parempia rakastajia. Mutta voisi ajatella, että se ei ole sellainen ominaisuus, joka olisi mitenkään uhattuna, tämä kyky siittää lapsia, että ei tarvitsisi pelätä sitä, että suku huonontuu siinä määrin, että kohta ei joku kykene enää siittämään esimerkiksi, että miestä tulee niin heikkoja. Että kyllä se on niin vahva nuorena, että kaikilla meillä suurin piirtein, ellei ole sitten jotakin elimellistä vikaa, niin että pystyy siittämään useammankin lapsen. Mä oon kovakuntoinen mies siis muuten, mitä tulee urheilusuorituksiin. En mikään huippu-urheilija, mutta siis katson nyt esimerkiksi 65-vuotiaana olevani aika kovassa kunnossa. Ja on aina ollut hyvä uimari, kova hiihtämään, polkupyöräily. Mä muistan, ihmettelin sitä, kun mä harrastin vielä polkupyöräilyä, että kun oli tämmöisiä oppaita sitten, että kuinka varovasti pitää aloittaa, että ensin 15 kilometriä, toisena päivänä ehkä 30 kilometriä. Että kun mähän saatoin toisaalta elää semmoista aika vetelää elämää, niin kuin tavallaan vaan maata ja lueskella kuukausitolkulla, sitten mä vaan otin repun ja kävelin 70 kilometriä tai ajoin polkupyörällä lähemmäksi 200 kilometriä ensimmäisenä päivänä. Tämä ehkä perustuu semmoisen johonkin peruskuntoon, mikä mä sain silloin, kun näin sanotaan, että jos nuorena paljon liikkuu. Mä olin kova hiihtäjä. Mulla oli aina semmoinen joku tavoite, että hiihtoloman aikana piti hiihtää joku 1000 kilometriä tai muuta. Että mä... No joo, tämä meni nyt vähän ehkä ohi tästä pääasiasta. Niin tämä yksiavioisuus, se on semmoinen jarru tälle äärioikeiston politiikan, jos siitä pidetään kiinni, niin kukaan mies ei olisi niin köyhä, että hän jäisi sitten sen takia ilman naista, että joku rikas mies voisi ostaa itselleen vaikka 10 vaimoa. Että kaikki on tavallaan kaupan, myös naiset. Yksiavioisuus asettaa tälle kaupankäynnille rajat, ja minusta se on hyvä, että pysyy tämä meidän geenipooli aika tämmöisenä paljon rikkaampana sillä tavalla, että kaikkien miesten tai mahdollisimman monien miesten siemenet otetaan talteen, myös niiden, jotka eivät ole mitään huippurakastajia, mutta saattavat olla esimerkiksi hyvin älykkäitä. Ja tämmöiset ihmiset ei tahdo enää nykyään pärjätä avioliittomarkkinoilla, elleivät he sitten osaa muuttaa sitä älykkyyttään rahaksi. Ja toisaalta se nyt ei kovin vahvasti korreloi, että meillähän voi olla, ei siihen paljon vaadita älyä siihen rikastumiseen, jos ottaa sen tavoitteeksi, että nimenomaan haluaa keskittyä mammonan keräämiseen, niin kyllä se onnistuu aika vähilläkin lahjoilla ja vähällä koulutuksella. Mulla on tässä, mä oon kirjoittanut tänne, että ohjeita jääkäreille, että kun nythän on menossa tämä, Aave Hauki on käynnistänyt tämmöisen ohjelmasarjan, jossa arvostellaan edestä tämän skenen toimijaa, ja tässä pitäisi nyt tietenkin olla varovainen sillä tavalla, että kun näitähän on ihmisiä, minusta ei pitäisi olla tuosta kunnianloukkauspykälää ollenkaan laissa, että sitähän nyt moni käyttää tämmöisenä niin kuin ihan elinkeinona, että ne nostaa juttuja, ja että tässäkin kannattaa olla varovainen, että mullahan on tullut yhdestä, siis kirjoitin elämäkertani, niin mulla siitä tuli tämmöinen, joku yritti ansaita, ja, mutta siinä tuli sitten syyttäjältä semmoinen päätös, että Matti Simolla on kyllä oikeus kertoa omasta elämästään, siis tämä on yksi kriteeri, että niin kuin ne aktiivisti, ne voi ottaa tämän siltä kannalta tämän totuuden puhumisensa, että he kertovat omasta elämästään ja he ovat olleet mukana tietyissä vaiheissa tässä myös kenessä, ja
se on osa heidän elämää ja totta kai heillä on oikeus siitä kertoa ja mahdotontahan siitä on kertoa kertomatta myös muista ihmisistä, jotka ovat olleet siinä mukana, että kun se ei ole tämmöistä itsetarkoituksellista maalittamista, että otetaan vaan joku ties kuka henkilö, aletaan penkoa sen asioita ja levittää sitä, niin se on toinen asia, mutta jos kertoo omista vaiheistaan, niin kuin mä oon kertonut omista vaiheistaan niin tässä skenessä siitä ensimmäisestä vuodesta lähinnä, minkä mä olin mukana ja minkä ajan mä olin hyvin tiiviissä yhteistyössä tämän henkilön kanssa, että noin, ja mä en koskaan mielestäni ole syyllistynyt mikään laittomuuteen, mutta pikkulinnut on laulannut, että tämä kaveri nyt on, ehkä se jäänyt tämmöiseksi puheeksi ja uhkailuksi, mutta että hän nostaa jotakin tekee rikosilmoitusta tai muuta. Sehän on kyllä aina, jos suunsa avaa tai yleensä tässä maailmassa millään tavalla tuo itteensä esiin tai on liian aktiivinen, niin siinä on aina se vaara, että meillä on niin paljon lakeja, että sieltä aina löytyy, jos joku on riittävän innokas sitten haastamaan oikeuteen, niin sitten oikeudessa se vasta loppujen ratkaistaan, että onko tapahtunut rikos vai ei, että pitäisi olla semmoinen selkeämpi laki, että ihminen kyllä aika varmasti voisi tietää sen, että syyllistyykö hän rikokseen vai ei, mutta kun meillä on nyt nämä tämmöiset sananvapausrikokset ja muut, niin sehän on täysin mielivaltaista, että se riippuu ihan mitä tuomareiden armoilla siellä ollaan sitten ja mutta kehotan pysymään siis tietenkin totuudessa ja ei ehkä sovi viljellä liikaa mitään laatusanoja, että asia pohjalta kertoo mitä on omin silmin nähnyt ja turha sitä on sitten manata, että kylläpä se nyt oli kauhea tyyppi, kun se teki tämmöistä. Kyllähän nämä teot kertovat sitten sen, jos rehellisesti kertoo, että olen nähnyt hänen syyllistyvän vaikka tämmöiseen ja tämmöiseen, niin mä luulen, että se nyt ei vielä ole saatu oikein sellaista kovaa faktaa, että mitä esimerkiksi, mähän otin siinä elämäkerrassani semmoisen tavallaan impressionistisen tekniikan, että mä kerron vaan sen, mitä mä olen nähnyt ja minkä vaikutelman mä oon saanut asioista. Että se on ainakin minun, mä oon totuudellinen siinä, että se on ainakin minun näkemykseni asioista. Ja siihen voi sitten joku vastata, joka on katsellut asioita vähän toisesta kulmasta, että mitenkä hän on ne asiat nähnyt. Että tällainen tekee sivistynyt ihminen, eikä lähde väkivallan tielle usuttamaan poliiseja. Se on sivistymätöntä, että no laiton, tässähän on hänellä tämmöinen media, jossa on kai mottona sitten sananvapauden puolesta, että katsotaan nyt sitten, että pitääkö hän sen linjansa, että hän ei turvaudu väkivaltaan, vaan puolustautuu verbaalisesti korkeintaan. Niin tätä mä haluaisin tietää sitten tämmöistä kovaa faktaa sieltä, että kun muistan nähneeni tämmöisen videon, missä annettiin ymmärtää, tai esimerkiksi tämmöinen fakta, että onko täällä Maidan teltassa suoritettu sukupuolinen akti siis ja viety se loppuun. Mä oon nähnyt tämmöisiä vihjailevia videoita ja toisaalta mä oon nähnyt semmoisen videon, missä tämä mestari oli jossakin, oli armeijalla tämmöinen, näyteltiin, esiteltiin armeijan toimintaa, siellä oli panssarivaunuja ja sitten oli tätä henkilökuntaa ja oli naissotilaita ja sitten tämä kaveri kyseenalaisti sen, että kuka nyt naiset siellä pärjää siellä etulinjassa, kun niillä oli kuukautiset ja kaikki muut. Ja
mä oon tässä kyllä hänen kanssaan samaa mieltä, että naisia ei pitäisi viedä etulinjaan. Ja meillähän on tuntemattomassa, siis mihinkään tehtäviin oikeastaan, että meillähän on tuntemattomassa sotilaassa tämmöinen todistus siitä, että mitenkä miehistö kokee ja millä tavalla se vaikuttaa taistelumoraaliin, jos joku upseeri tuo sinne jonkun sitten tämmöisen kenttäpatjan vain itselleen ja muut joutuu katsomaan sivusta. Että olisahan se pitänyt miehissä pistää kuriin tämmöinen vintiö sitten, että mitenkä se vaikutti mailanilaisten taistelumoraaliin tämmöinen. Että joku tuo sinne naisia ja vielä tähän tarkoitukseen. Olihan siellä varmasti paljon naisia ihan, että esimerkiksi striimaajina ja se oli tota, mutta oli sitten, nythän voitaisiin käynnistää tämmöinen MeToo-kampanja myös sitten tämmöinen skenen sisäinen, että saisivat tulla nämä naiset, hyväksi käytetyt naiset, mutta siinä on justiin se, että tässä MeToo-hommassa siinä on kaksi puolta, että siinä on toisaalta se naisellekin vähän noloa, että hän on ehkä itse pyrkinyt saamaan jotakin etua sitä kautta ja sitten saattanut jälkeenpäin katkeroitua, kun hänet on sitten heitetty kuitenkin täysin palvelleena taas syrjään ja otettu uusi nainen. Mutta varmasti on tapahtunut ehkä tällaistakin, että on käytetty esimerkiksi uhrin tolkutonta humalatilaa hyväksi. Näistä voisi kertoa nyt, olen kuullut, että kuitenkin esimerkiksi jossakin Viron matkalla, missä tapahtui jotakin tämän suuntaista, mistä ei kuitenkaan mitään tuomiota kukaan saanut, niin on silminnäkijöitä, jotka voisivat kertoa. Ja minkä takia se oikeusjuttu, se tulos oli nyt sitten tämä syyttämättä jättäminen, niin onko siinä ehkä tapahtunut jotakin painostusta, että uhri on saatu muuttamaan kertomustaan ja se ei ole sitten mennyt läpi, että onko tapahtunut uhkailua? Miehet tai naiset, tulkaa esiin, jos teitä on uhkailtu jollakin tavalla, että tässä pitäisi joku nyt tätä arvostellut, että minkä takia tässä puidaan tämmöisiä, että joka vanhoja muistaa sitä tikulla silmää periaatteella, mutta kyllä minusta tälle on erittäin suuri tilaus. Kyllähän me käsitellään tämmöisiä, on tämmöisiä Suomen historian kipupisteitä, niistä on kirjoitettu määrättömästi kansalaissodasta ja näistä myöhemmistä sodista ja sille on selvä tarve ja tilaus, ei sitä noin voi, että no sehän on jo mennyttä aikaa. Kyllä se, me joudutaan näiden asioiden kanssa elämään loppuun asti ja ei me voida vaan tuosta vaan unohtaa. Tätä mä oon ihmetellyt tässä joidenkin kristittyjen tässä, kun he puhuvat tästä syntien anteeksi saamisesta, että en mä ymmärrä sitä syntien anteeksi antamista enkä syntien anteeksi saamista, enkä mä oikein osaa edes toivoa, että mä saisin syntini anteeksi, koska mä katson, että se on mun taakkani, että mun täytyy niitä käsitellä loppuun asti ja elää niiden kanssa ja jollakin tavalla, sillä tavalla itse sovittaa ne. En mä mitään kovin suuria syntejä mielestäni ole tehnyt, mutta olen joskus sanonut pahasti jollakin ihmiselle. Semmoinenkin voi tuntua pahalta. Ehkä en tiedä. Kun ihminen tulee vanhemmaksi, niin aina sitä pahemmalta, että kun peli on jo pelattu. Että joskus on ollut ehkä sellainen tilanne, että on ollut tämmöinen kilpailutilanne ja on ollut olevinaan niin hirveän tärkeää sitten voittaa. Mutta mitä se nyt sitten? Se ei vanhemmiten. No se on vaikea tilanne. Siis sekin tietenkin harmittaa, jos on antanut jollakin tavalla nöyryyttää itseään, eikä ole riittävän nopeasti reagoinut. Siinä on kuin puu ja kuoren välissä, että osaa tehdä sen just kohdistaa sen oikein ja ei tule ylilyöntiä, mutta ei myöskään alilyöntiä. Mä sanoisin,
niin kuin entinen mies, että mä oon tullut maailmaan puolustaakseni totuutta. Ja tuleeko siitä totuuden puhumisesta sitten jotakin juridisia seuraamuksia? Se on mahdollista. Vielä toistaiseksi mulle ei ole tullut. Mulla on kyllä käynyt sillä tavalla, että vastapuolta, joka valehteli, uskottiin, eikä minua. No, minua ei kuitenkaan väitetty valehtelijaksi. Ja on ilmeistä, että poliisi tässä tapauksessa vaan halusi tämän asian pois päiväjärjestyksestä, että oli niin vähäpätöisestä asiasta kyse kai sitten hänen mielestään, että vaikka hän olisi uskonut kuin minun tarinaan, niin kuitenkin tämä on niin vaikea ja pitkä juttu sitten, jos tähän lähdetään, niin sovitaanko nyt näin, että hänpä uskookin sitä toista osapuolta, mutta mulle ei kuitenkaan tule mitään syytettä mistään valehtelusta. No, hän olisi kyllä voinut muotoilla sen lausuntonsa vähän toisin, esimerkiksi sillä tavalla, että ei hän tiedä, kuka tässä puhuu totta, että ei ole näyttöä kumpaankaan suuntaan, ja tämä raukeaa tämä juttu siihen, että mutta nythän on mahdollista, esimerkiksi jos levittää tietoa toisten yksityiselämästä totuudenmukaisesti, niin sekin voidaan pitää tuomittavana. Mutta esimerkiksi tässä tapauksessahan ei oikeastaan voi enää levittää toisen yksityiselämää, mitä hänhän on itse jo levittänyt sen ja kaikkien 24 tuntia vuorokaudessa striimin päällä ja haluaisi nauhoittaa kaikki puhelunsa jotenkin lastensuojelun viranomaisten kanssa, että koko maailma saisi tietää tämän lapsen asiat, ja niin ei tästä voi enää paremmaksi pistää, että mun mielestä tämä tämmöinen kynnys on hirveän korkea, jos nyt hän lähtee tämmöiseen temppuiluun, että ei hänellä ole tämmöistä yksityisyyden suojaa. Hän mahdollisesti on harjoittanut julkisesti niin monia asioita, että en mä nyt tässä paljastanut mitään, kun mä puhuin. Tämä oli vasta kysymys, että mutta jos joku nyt sanoo suoraan, mitä on tapahtunut Maidan teltassa kaikkia, niin sehän nyt näkyy ainakin osittain jo striimeillä. No joo. Mä sain hiukan vähän arvostelua siitä edellistä videosta, että kun se alkoi niin ylevästi ja puhuin tämmöisistä arvokkaista asioista, kansallissosialismista ja arvokkaista henkilöistä, ja sitten mentiin tämmöisiin vähän tuli tämmöinen matalampi veisu sitten, että puhuin näistä nykyisistä toimijoista, mutta se nyt on vaan minun kohtaloni, että mä oon syntynyt tähän aikaan, niin kuin Spengler sanoo, että nämä kunnioitettavat kansallissosialistit vain eivät ole minun aikalaisiani, ja mä nyt yritän sitten siinä piirissä käydä keskustelua ja kommentoida näitä tapahtumia, missä mä oon itse ollut mukana, että nämä ihmiset ovat tavallaan minun kohtaloni, nämä vähän ehkä pienemmät tekijät, mutta mä haluan olla vähässä uskollinen. Jos he eivät ole mitään merkkihenkilöitä, niin en mä sille mitään mahda, mutta ne on ainoat, joiden kanssa mä oon tässä ollut jossain tekemisissä, ja mä voin osallistua keskusteluun vaan siltä osin kuin mitä mä oon nähnyt ja kuullut ja tavannut ihmisiä. Että tää noudattaa vähän, tai ainakin se edellinen video, semmoista lauantain toivottujen levyjen kaavaa, että ensin tulee se arvokas osuus sinfoniamusiikkia ja sitten lopussa soitetaan Beatlesista. Mä oon nyt mennyt tässä vähän niin kuin toisessa järjestyksessä, välillä on tullut ylhäistä ja välillä alhaista. No, siis tarkoitan nyt vaan tämmöistä ehkä ei niin merkityksellistä joidenkin mielestä, mutta tämä on meille tärkeää, kaikki, jotka tässä skenessä on ollut mukana, puhua näistä. Jokainen striimi, jokainen henkilö tässä pienessä porukassa on tärkeä. No, tulisiko nyt vähän sitä sinfoniaa tähän loppuun, että jos joku, tässä on tullut nämä tämmöiset varsinaiset nämä skenen asiat käsitellyksi, että jos joku ei sitten jaksa näitä mun tämmöisiä historiallisempia katsauksia, niin voi tietenkin lopettaa tähän, mutta mä vielä nimittäin palaisin tähän Rudolf Gellénin kirjaan.
lukisin sieltä joitakin otteita. Siis tässähän mä oon merkinnyt tuohon noita sivunumeroita. Niin tähän puhuu tästä niin kuin Ruotsin kansan luonteesta, että poliittinen lahjakkuus ei kuulu niihin hyveisiin, joilla antelias luonto on varustanut Ruotsin kansan. Meidän ei tarvitse katsoa Tanskan salmien yli tunteaksemme heikkoutemme tässä suhteessa. Se on muuten sukua sille pystymättömyydelle kauppamiehen ammattiin, jota yhtä yleisesti on huomautettu meissä. Siis että heillä ei ole he eivät pysty politiikkaan eikä kaupankäyntiin. Kummassakin piilee yhteisenä juurena vähän kehittynyt sielullisten realiteettien tajuaminen. Siis tämähän on just, että ruotsalaiset on varmasti aika älykkäitä, mutta toisaalta hölmöjä, että heillä ei ole tällaista ihmistuntemusta ja he ovat rakentaneet hienon yhteiskunnan, joka ne antaa nyt mennä ihan eestään. Ymmärtämättä tämmöisiä jotain yksinkertaisia antropologisia tosiasioita. Sitä, että ihmiset ovat erilaisia. Kaikki itsessään arvokkaita, mutta että tämmöinen sekoittaminen ei johda mihinkään hyvään tulokseen. Mä menen eteenpäin tätä. Niinhän sivun 15-16, siis hän kritisoi tässä käsitystä, jonka mukaan valtio alkujaan ja periaatteellisesti on oikeussubjekti. Ja että tämä valtiotiede, niin se on oikeastaan oikeustiedettä. Ja hän haluaisi tätä valtiotieteen piiriä laajennettavan sitten, että kun valtio on siis tämä menee tämmöinen, mä puhun tämmöisestä oikeusinttelystä, että kun esimerkiksi meillä Suomessahan nyt tämä on tämmöistä oikeusinttelyä jostain ihmisoikeuksista ja voisi ajatella, että kansa tarvitsee tällaista valtiota ja siis jotain oikeusjärjestystä, että se on ikään kuin tämmöinen henki, mutta sitten kansalla on myös tämä sielu ja ruumis ja ne liittyvät yhteen, että sillä on joku tietty etninen yhtenäisyys, se on jotakin rotua ja tämä rotu sitten, sillä on myös siis tämmöinen jonkinlainen rotusielu ja tämä pitäisi jollakin tavalla ymmärtää sitten, että sen tämä sielu ja henki olisi jotenkin sopusoinnussa, että toisaalta valtio, tämä oikeusjärjestys tukisi sitä, sen kansan sielun hyvinvointia ja toisaalta kansa rakentaisi turvakseen tämmöisen, kun puhutaan nyt siitä, että suomalaisuus esimerkiksi on tämmöinen konstruktio, niin siinä on just nämä kaksi puolta, että sillä on semmoinen luonnollinen perusta tämä tietty etnisyys, mutta sen lisäksi on sitten sitä on rakennettu sitä suomalaista kansallisuutta, että se on toisaalta myös tämmöinen abstraktio, mutta se on myös, ei pelkästään abstraktio, vaan myös lihaa ja verta. Ja nythän on erityisesti saksalaisia arvosteltu tästä tämmöisestä juristisesta näkökulmasta kaikki valtiollisiin kysymyksiin ja tässä nyt sanotaan jossakin tässä kirjassa muistaakseni niin, että se liittyisi just tähän, kun Saksa on ollut tämmöinen liittovaltio. Ja meillähän on nyt tämä EU, tämmöinen vielä suurempi liittovaltio, ja siinä käy helposti, niin kuin Neuvostoliitossa kävi, joka myös oli liittovaltio, että jostakin keskuksesta päätetään sitten Moskovasta tai Brysselistä, milloin perunat nostetaan maasta, ja siinähän helposti sitten käy niin, että se ei toimi, koska se on niin jäykkää ja että määräilyä ja sitten nämä perunat on jo jäässä jollakin alueella ainakin ja tämmöistä kai tapahtuu entisessä Neuvostoliitossa ja
tämä liitovaltiokehitys, se tappaa sitten näiden yksittäisten kansojen sielun, ja se johtaa siis tämmöisiin ihan käytännöllisiinkin mielettömyyksiin. Oliko tässä vielä, tämä menee nyt vähän tällä tavalla töksähtelemällä, kun mulla on täällä, niin täällä on lainattu tämmöistä, niin tässä on tämmöinenkin lause, että tieto valtiosta on oikeustiedettä tämän kielleeni mukaan vanhentuneen valtio-opin mukaan. Sivulla 19 on sitten, sellainen valtio ei tosiasiassa ole juuri muuta kuin oikeudellis-hallinnollinen tosiasia, lainausmerkeissä kärittyisä ja epäkohtelias herra luukun takana. Tämä on Anatole Frankelta jo hänen jostakin romaanistaan lainattu tämä epäkohtelias herra. Joo. Mistä mä nyt löydän ton kohdan? Valtion palveleminen. Valtion palveleminen on oikeuden palvelemista eikä muuta. Tämä on aika vaikea selkoinen teos kyllä, mutta mä oon mielestäni tästä nyt löytänyt tämän idean, että kansalla on toisaalta sielu ja oltava ja on väkisin, mutta sillä on sitten myös oltava tämmöinen henki, jota edustaa tämä kaikki lainsäädäntö. Jaha, se jatkuu tällä paperilla sitten, sivu 20. Hän pelkää, että valtiotieteestä tulee aivan liian harmaa teoria elämän viheriälle puulle, jos pitäydytään vaan tähän oikeustieteeseen. Täällä tämmöinen joku Bonhack sanoo teoksessaan Allgemeine Staatslehre, ettei valtiota ole rakennettava järjen mukaan, vaan käsitettävä kokemusperäisesti. Että jos liikaa järkeillään ilman mitään kokemusta, niin mikä se on se semmoinen anekdootti, jotakin irvailtiin siitä, kun hän yritti teoreettisesti laskea, että kuinka paljon lehmällä on hampaita sen sijaan, että hän olisi mennyt navettaan laskemaan ne, niin näillähän ei ole muuta kuin teoriaa näillä keskushallinnon ihmisillä, ja he yrittävät sen perusteella sitten päättää ja päätellä, mikä olisi esimerkiksi suomalaisille hyväksi, näkemättä ollenkaan, mitä tämä elämä täällä on. Sitten on myös tämmöinen vastakkain kahtia, siis tämmöinen dikotomia kuin Staat, Gesellschaft, siis valtio ja yhteiskunta. Ja puhutaan oikeusluurangosta, jonka päälle pitäisi saada lihaa ja verta, ja se on juuri tämä kansa ja kansan sielu. Että tätä on kansallismielisyys, että sellaista yhtä sielua ei voi olla niinkään pienelle tai suurelle valtiolle, kun oli tämä Saksan liittovaltio, se on aivan liian suuri, siis olisi pitänyt tehdä jonkinlainen jako, nythän tapahtui tämmöinen jako itä-länsisuuntaan, mutta oikeastaan se olisi pitänyt, ei olisi koskaan pitänyt yhdistää siinä mitassa etelä-pohjois-akselilla, niin kuin Hitler pyrki yhdistämään jopa Itävallan, vaan nythän on niin, että tämmöiset ennen, kun ei ollut rautateitä eikä oikein kunnon maanteitäkään, niin ainoastaan vesitiet yhdistivät. Niitä kautta kulki, käytiin kauppaa, laiva kulki. Sitä on ollut aina tavallaan sitä laivaliikennettä. Ja että on ollut joskus tämmöinen Itämeren valtakunta tai soveltuvin osin Pohjanmeren valtakunta. Siis tämmöinen ehkä, minkä tämä Hansaliitto kattoi. Ja tällainen
uusi Hansaliitto, siitähän on puhuttu, että se olisi ollut paljon järkevämpi ratkaisu meille pohjoiseurooppalaisille. Ihan siis rodullisesti ja tosiaan näiden, no enää ei merkitse niin paljon, että jos on vuoria välillä, niin siitä voi lentää yli, mutta voihan tämä maailma mennä taas siihen, että kohta ei sitten voida, jos tätä ilmaston lämpenemistä halutaan hillitä, niin voi olla, että on tämmöinen tietynlainen taantuma edessä, mutta sen ei tarvitse merkitä sitten kuitenkaan joka suhteessa taantumista, vaan se voi olla parempi elämänmuoto. Ehkä uskovaiset sanoisivat, että se on just se Jumalan tarkoittama, että ihmiset pysyvät omilla alueillaan. Onhan se aina pidetty jotenkin kevytmielisenä semmoista kaikenlaista turismia ja rilluttelua tuolla. Ihmisillä on mitään asiaa, hän menee sinne vaan sitten ehkä harjoittamaan erilaisia paheita. Niin tossahan se muuten sanotaan sivulla 26 tämä tämän katsantotavan voi sanoa nyttemmin ainakin puhtaasti yhteiskunnalliseen ainekseen nähden päässeen voitolle Saksassakin. Siis tällä tarkoitetaan juuri sitä, että valtio on oikeussubjekti pelkästään. Siis Saksassakin valtiollisen mietiskelyn luvatussa maassa, jossa juristisella katsontatavalla ehkäpä juuri monivaltioisuuden vuoksi, joka tarjoaa runsaasti aineesta oikeudellisiin erotteluihin, on ollut pesäpaikkaansa. Sitten on myös tämmöinen vastakkainasettelu tai sanapari, jolla voidaan ilmentää tätä vastakkainasettelua, on tämä Genossenschaft ja Herrschaft, että nyt tämä EU, sehän on tätä Herrschaftia, että pyritään vaan hallitsemaan, ja Genossenschaft, sehän tarkoittaa jonkinlaista toveruutta tai toisaalta osuustoimintaa. Tästähän muuten suomalaisia on kiitetty tästä osuustoimintaliikkeestä, että me olemme siinä kunnostautuneet. Muistan lukeneeni, oli semmoinen Rolf Nordenstreng, en tiedä onko hän sukua tälle Tampereen yliopiston Nordenstrengille. Hän oli rotuteoreetikko, siis tämä Rolf. Ja hän pohti siinä sitten, että onko mikä ansioita tällä suomalaisella rodulla on, jos suomalaiseksi roduksi ymmärretään tämä itäpalttilainen rotu lähinnä, että onko nyt niin, että sikäli kun täällä on jotakin saatu aikaan, niin se perustuisi tähän pohjoiseen komponenttiin vai, niin hän kyllä sitten tunnusti, että tämä itäpalttilainen rotu on aivan hieno rotu ja että tämä on jotakin semmoista omaperäistä tai tämä osuustoimintaliike, että se olisi jotenkin suomalaista ja että siinä kun puhutaan kansoista, jolla ei ole tämmöistä valtiota muodostavaa kykyä, niin ainakin suomalaisilla oli tämmöistä osuustoimintaa, osuustoiminnan harjoittamisen kykyä. Tämä myönnettiin ja ei kai kukaan enää nykyään aseta millään tavalla kyseenalaiseksi minkään itäpalttilaisen rodun. Se saattaa olla lähinnä semmoinen esteettinen kysymys, niin kuin minullekin, että minä itse en väheksy millään tavalla. Katsoisin, että ehkä siis jossain mielessä itäpalttilainen rotu on, se voi olla enemmän semmoinen oppineen tyyppi, siis joku tiedemiehen tyyppi ja pitkäkalloiset, ne on sitten tämmöisiä, kuinka mä nyt sanoisin, voi olla, että siihen liittyy suurempaa sanotaan laajasti ymmärrettynä taiteellisuutta, että minä itsekin pidän itseäni jonkinlaisena taiteilijana, jos ei muuta niin elämäntaiteilijana. Mutta se on vain sellainen esteettinen kysymys, että esimerkiksi kun mä valitsen aviopuolisoa, niin mä toivoisin, että se olisi pohjoista rotua, että minä omissa lapsissani näkisin ne rotupiirteet, mitä on minussa ja tietenkin sitten vaimossani.
Joo. Täällä on 28, 27 sitten lakimies varkoon siis sekoittamasta normimaailmaansa, joka muka hallitsee valtioelämää, tähän elämään itseensä. Kaikki muodollis-oikeusopilliset käsitykset valtion kaikkivallasta, joilla olettamuksina on oikeutuksensa, katoavat heti katseen kääntyessä jurististen mahdollisuuksien maailmasta yhteiskunnan todellisuuteen. Siinä hallitsevat historialliset voimat, jotka luovat ja hävittävät tämän valtion olemuksen itsessään, joka on olemassa ulkopuolella kaikkia juristisia rakennelmia. Tästä olemuksesta pitävät paikkansa Hegelin lausumat, nerokkaat sanat. Valtion syntymästä, elämästä ja kuolemasta ei määrää muu oikeusistuin kuin maailman historia, joka on maailman tuomio. Ja sen normit eivät ole samat kuin lakimiesten. Meillähän on nyt tämä hallitus ja Ohisalo, joka ilmeisesti tuomitsee tämän tuhoon, siis tämän kansan tällä juridiikalla, vaan tähän vaan tuijottaa johonkin ihmisoikeus, onko ne edes siis lakeja vai suosituksia, mutta joka tapauksessa nämä periaatteet, niin kuin sanotaan, tähän menee ideologia edellä näkemättä mitään ympärillään, että mihin tämä nyt johtaa sitten. Nythän ihan tuore tapaus on tämä, kun tuodaan näitä Al-Holin naisia ja lapsia Suomeen, joka on silkkaa mielettömyyttä. Että onko tässä nyt sitten tämmöinen ihan paha tahto, että tehdään kaikki just päinvastoin kuin mikä olisi järkevää. Sehän oli marksilainenkin logiikka aikoinaan, että hyvät päätökset on huonoja ja huonot hyviä, koska nämä huonot jouduttavat sitten sitä kapitalismin luhistumista, jonka luhistumisen jälkeen sitä mukaan maan päälle jostakin tyhjästä ilmestyisi joku paratiisi. Niin onko tässä nyt tämmöinen ajatus tosiaan, että tehdään juuri kaikkea semmoista, mikä mahdollisimman nopeasti tuhoaisi tämän nykyisen suomalaisuuden, että sen tilalle tulisi sitten jotakin parempaa? Vai onko siis ihan pelkästään paha tahto, että halutaan tuhota täysin tietoisena siitä, että mitään uutta ei tilalle tule, että tämä tulee olemaan sitä täyttä kaaosta joskus? Vai onko tämä tyhmyyttä? Vai perustuuko tämä päättäjien siis pelkoon siitä, että heille käy huonosti, jos eivät toimi joidenkin määräysten mukaan, mitä heille jostakin ulkoa, suomalaiset ei tiedä mistä, mutta jostakin ehkä annetaan, taikka siis toisaalta he pelkäävät keppiä ja toisaalta himoitsevat porkkanaa, että voi olla, että he nyt saavat sitä porkkanaa, kun tekevät tämmöisiä Suomen kannalta täysin mielettömiä päätöksiä, ja jos he eivät sitten kieltäytyisivät tästä porkkanasta, niin sitten voisi käydä todella hullusti, että he joutuisivat pelkäämään ehkä henkeensä puolesta. Muistan, että Timo Soini joskus olisi, häneltä olisi lipsahtanut joku tämmöinen, että voi olla suorastaan vaarallista olla jotakin mieltä. Joo, tässähän tuli jo aika paljon. Niin, tuossa on vielä mulla sivulla, kun mennään nyt katsoa, mitä noin, olisiko ne ollut tärkeitä. 136 sivulla mä oon merkinnyt jotakin. Vasta. Onko toi, mun pitää aina pistää tänne. Nyt mä en löydä sitä kohtaa. Niin, tossa on. Vasta nykyään laajentunut koulusivistys
Laajentunut yleissivistys yleensäkin ja kulkuvälineiden ja sanomalehdistön suurta kehitystä seurannut laajan ajatusvaihdon mahdollisuus syvempienkin kerroksien kanssa on valmistanut maaperää sille yhtä läistyneelle joukolle, jota nyt sanomme kansakunnaksi. Siis tämähän nyt on, tämä, kun kansakunta on hajoamassa, se liittyy nyt tähän, että meillä tämä yleissivistys on rapautumassa, että se on ihan toista luokkaa. Sanotaan, jokuhan on sanonut tästä sivistyksestä, että se on niin kuin marmelaadi tai joku muu levite, että kun sitä levitetään, niin se ohenee. Että nythän kuitenkin kaikki suomalaiset on lukutaitoisia ja seuraavat ehkä jotakin tiedotusvälineitä, mutta kuitenkin se on ehkä ohuempaa. Ennen oli joku joukko, joka oli todella sivistynyttä. Sitten saattoi tietenkin olla sellaisia ihmisiä, jotka oli esimerkiksi suorastaan lukutaidottomia. Mutta se oli ehkä kuitenkin parempi, jos niitä kuitenkin niitä lukutaitoisiakin oli aika paljon ja suorastaan enemmistö, niin ei vain kansakunta hae henkeä, myöskin valtio tahtoo sielun. Siis tässä on just kyse, mitä mä tuossa edellä puhuin, että tarvitaan tämä oikeusjärjestelmä, joka edustaa henkeä ja sitten se varsinainen kansan elämä, joka heijastelee tätä sielua. Samalla kun kansakunta valtiosta saa järkevät ohjakset, samalla se antaa valtiolle korvaukseksi sykkivän aistillisen elämänsä ja elämän yhteyden, jota vailla ei mikään maallinen olinmuoto voi olla, jos se tahtoo päästä persoonallisuudeksi, jota vailla. Mitenkäs? Niin täällä on vielä yksi tämä 144 sivulla jotakin mulla. Kun kansakunta kadottaa tietoisuuden kansallisuudestaan, kun se haurastuu yksilöllisiksi itsekäisyyksiksi, kuten aikana ennen ensimmäistä valtion voimaan saattamista, silloin se ei ole enää elämää, vaan tyhjä kuori, joka pysyy ytimettä koossa. Kansallinen välinpitämättömyys voi siis kehittyä anemia pernikioosaksi, tuhoa tuottavaksi kalvetustauduksi valtiolle. Jos koskaan, niin tässä näemme ehdottoman välttämättömyyden etsiä keinoja tällaisen valtion kansallisen lämpötilan kohottamiseksi normaali pisteeseen. Tämä on aika konstikasta vanhahtavaa kieltä. En tiedä, miten on alkukieli. Tämä on suomennos siis ruotsinkielisestä alkuteoksesta, että siis tässä on nyt näitä yksilöllisiä itsekäisyyksiä. Sitähän se oli kaikkien sotaa kaikkia vastaan ennen valtiota, mutta sitten valtio loi vasta sitten tämmöistä harmonisempaa yhteiselämää. Mutta siinäkin voidaan palata taas tähän, nythän ollaan vähän tämmöisessä kaikkien sotaa kaikkia vastaan, että täällä ei ketään oikeastaan kiinnosta enää muu kuin se oma takapuoli. Ja aivan suruttomasti suuripalkkaiset nostaa palkkoja ja välittämättä mitään siitä, kuinka käy sitten niille, jotka jo ennestään saa vähän, että tämä mua kovasti huolestuttaa nyt, niin kuin olen sanonut, niin kansanedustajat, hehän ovat osa tätä eliittiä, joka ei enää ole sellaista eliittiä, kun se oli jonkun Kalkkipetterin aikaan. Ei heitä kiinnosta muuta kuin omat edut ja omien palkkojen korottaminen, kansanedustajien etujen lisääminen. Ja kun mä katselin nyt sitä eduskunnassa, joku persu teki kyselyitä, oliko joku Junnila sitten, rahaministerille, niin syntyi sellainen vaikutelma, että niitä vähän nauratti tämä, ettei niin kuin pokka meidän ole
pitää. Ja mä ihmettelin sitä sujuvuutta, kuinka sieltä tuli niin kuin apteekin hyllyltä aina ne vastaukset, että onko tämä käsikirjoitettu, että kansalle esitetään. Puhuttiin aikoinaan tästä tupoteatterista, niin tämä on nyt sellaista eduskuntateatteria, että on muka oppositio ja muka hallitus ja hehe. Vaikka kaikki tietävät oppositiossa ja hallituksessa, että tietyt asiat on päätetty jo kauan sitten jossakin, ja että ei tälle kehitykselle mahda mitään. Mä kuulin eräältä tuttavalta, joka on nyt jollakin tavalla politiikassa ollut mukanakin, niin tämmöisen, hän näkee sen aika toivottomana tämän tilanteen, että ihminen on kiinnostunut tosiaan lähinnä itsestään, ja tämä on helppo sitten lahjoa tämmöiset, ja on sellaisia, jotka on joskus pistänyt vähän hanttiin, ollut tämmöisessä ihan aidossa oppositioasemassa, mutta sitten antaneet periksi, koska sieltä saa niin paljon, se on niin kevyttä, kun menee sinne voittajan puolelle, että saa rahaa ja saa naisia ja kaikkea mukavaa, ja ei siihen paljon tarvita kuin esimerkiksi yhden virkamiehen lahjomiseen. Olkoon tämä nyt tässä.